Navigateilla ollaan Turun messukeskuksessa. Tarvitsisi aloitella pitämään presentaatio siitä, miten tuotetaan tuottavuusloikkia meriteollisuudessa. Niinhän se kuitenkin on, että nämä on prosessijuttuja, prosessit pitää saada paremmiksi ja prosessit pitää saada johdettaviksi. Me ei kuitenkaan Carina Fordilla uskota siihen, että ilman selkeitä rakenteiden uusimisia ei pystytä sitä tuottavuusloikkaa tekemään. Pitää löytää sopivat rakenteet ja löytää tavat, miten prosessi kehittyy maailman nopeiten ja mistä tulee maailman kilpailukykyisempiä. Nyt ruvetaan ampumaan niitä juttuja, mitä Jan Maijer toi tuossa esille ja tässä herrat piti hieno presentaatio. Mun täytyy sanoa, että kenkäesimerkki, niin se johtuu siitä, että ne on aina tehnyt niin, ja se kenkälafka niin spesiaali, että toi ei toimi meillä. Se on se syy, minkä mä oon tehnyt kehitys- ja muutoshommia 15 vuotta meriteollisuudessa. Mä kuulen ton joka viikko vielä. We are so special, that is not working in here. Meikäläisestä 42V, 15 vuotta meriteollisuushommissa, naimisissa ja yrittäjä vuodesta 2012. Tykkää muutoksesta, tykkää johtamisesta, tykkää perheestä, tykkää rock'n'rollista. Se on suurin piirtein se juttu. Ja sen takia puhun mikkiin, koska pystyn yleensä laulan siitä. Carina Ford, me ollaan 2012 perustettu yritys. Me tehdään vallankumouksia. Me parannetaan yritysten suorituskykyä. Me parannetaan on sitten laatua, virtaustehokkuutta, resurssitehokkuutta, mitä vielä siellä tarvitsee tehdä. Me tehdään niitä varustamoiden kanssa, telakoiden kanssa, järjestelmätoimijoiden kanssa näin poispäin. Ja me voidaan operoida isompia tuotantokokonaisuuksia tai tehdä pienempi tyyppisiä kehitysprojekteja, jotka on aina pitkiä. Me ei myydä lyhytaikaista konsultointia. Me ollaan päätetty, että sitä me ei tehdä. Me ei uskota, että sillä pystytään tekemään muutoksia. Se on yleisesti uusien asioiden päälle liimaamista olemassa oleviin rakenteisiin, ja niin ei pystytä tekemään vallankumouksia. Vallankumouksia tehdään yleensä niin, että vanhat rakenteet rikotaan, tehdään sellaiset rakenteet, mitä pystytään kehittymään, mitkä kehitetään, niitä johdetaan, ja sitä kautta se vallankumous syntyy. Ei liimaamalla vanhoihin rakenteisiin päälle. 2012 perustettu, meillä on tytäryhtiö Navaltekki, 12 toimihenkilöä, toivottavasti tämän vuoden lopussa 20, noin 60 työntekijää, jotka on muutostöissä työntekijät. Me otetaan joku osa-alue tuotannosta meille, muotoillaan se tuotantoprosessi uudestaan ja me tuodaan sitten parhaimmassa tilanteessa työntekijät sinne mukaan, koska sitten ei kuulu sitä nassutusta, että tätä ei voi tehdä, kun tätä on tehty ennenkin meillä ja on tota syytä, miksi sitä onnistuu. Niin otetaan sitten semmoinen kokonaisuus ylitse ja näytetään, että tämä onnistuu. Tehdään se oikeasti, se arvo sinne asiakkaalle ja sitten häivytään pois, jos asiakas niin haluaa. Jos asiakas haluaa, että me jatketaan, niin sitten me jatketaan. Mä en usko, opettaminen on hyvä tuki, mutta oikeasti kysymys on käytöksen muutoksesta. Kysymys ei ole siitä, että oikein vastataan kokeeseen, kerrotaan, että mitä liini on tai mitä prosessitehostaminen on. Kysymys ei ole siitä, vaan kysymys on muuttaa käyttäytyminen. Ja käyttäytymisen muuttaminen on ihan saatanan vaikeaa. Että oppiminen on helppoa ja ysin saaminen kokeesta, mutta se, että organisaatiot muuttaa oikeasti käyttäytymisiä, niin ne on harvinaisuus. Meillä on aika hyviä strategisia partnereita, mitä me tarvitaan siihen. Me ei yritetä tehdä niitä asioita itse, missä me tiedetään, että on parempia saatavilla. Meillä on siellä digitaalipartneria ja prosessipartneria ja meillä tehdään vähän töitä yliopistojen kanssa, tutkimushommaa ja meillä on HR-partnereita ja meillä on competence management-partnereita, koska mä oon oppinut myös sen, että aika useasti yritykset ajattelee niin, että meidän täytyy tehdä tämä itse. Ja sitten yritetään niiden vanhojen rakenteiden kanssa häärää itse tekemällä ja muutosta ja sitä tuottavuusvallankumousta ei tapahdu. Täällä on tommosia asiakkaita, siellä on suomalaista meriteollisuutta, Maijer Turkua, heidän tytäryhtiöitä, muutamia kovan luokan benchmarkkeja, IS Mäkistä, Europlania, ketkä on alan parhaimpia turnkey-toimittajia ja sitten järjestelmätoimittajia, niin kuin MacGregor ja sitten pari amerikkalaista risteilyvarustelua. Nyt loppu toi meidän yrityksestä puhuminen, ruvetaan puhumaan sitä oikeita asiaa, mistä piti puhua.
Miten se niin käytännön tuottavuusloikka sitten tehdään? Prosessihommaan se on. Se on kysymys siitä, että millaiset prosessit rakennat, miten johdat niitä prosesseja. Ei taas sen kummalliset jutut. Prosessien rakentaminen on pirun helppoa. Me pistetään internettiin, ruvetaan hakemaan niitä konsultteja, ketä myy uusia prosesseja, niin me löydetään hirveä lista sieltä, pystytään tekemään hieno prosessi päivissä. Ehkä viikko voi mennä. Haetaan asiakasongelmat, haetaan prosessiongelmat, tehdään kartoituksia, rakennetaan prosessi, niin siinä se on. Mutta problematiikka tulee siitä, että kuka sen implementoi, miten se implementoidaan, miten se johdetaan se retki, että se arvo, mitä se uusi prosessi pitäisi tuottaa, niin näkyy jonkun rahapussissa. Ja sitten se on kiva, jos se näkyy kaikkien rahapussissa. Se loppuasiakkaan ja sitten sen koko arvoverkon hyöty. Prosessijuttu, eikö niin? Puhuttu paljon yhteiskuntasopimuksesta ja mä en ota poliittisesti mitään kantaa siihen, mutta se on tietysti hienoa, että on matala työvoimahinta. Se on hyvä asia, mutta kyllä oikeastaan ei se välttämättä se kestävä tapa ole parantaa kilpailukykyä. Olisiko se kuitenkin niin, että ainut kestävä tapa parantaa kilpailukykyä, että on parempi huomenna kuin eilen? Ja taas on helppo kirjoittaa, että joo, ollaan parempi huomenna kuin eilen. Seistaan ämpärin päällä managementissa ja huudetaan, että teidän vaan täytyy olla parempi huomenna kuin eilen. Se huomaa hyvin sen, että miten yksilö kehittyy. Että jos hävettää, mitä on tehnyt viime vuonna, niin sitten yksilö kehittyy. Mutta jos punnertaan niitä samoja duuneja, mitä on tehnyt vuosikaudet ja vieläkin ylpeä siitä, mitä on tehnyt 5 vuotta sitten, niin sitten on jotain mutkaa. Koska kyllä täytyy yksilönkin nähdä niin, että yksilöt ja prosessit kehittyy niin, että menneisyys aina pikkasen hävettää. Muuten ei. Jos ajattelee, että itse kun kävi vähän muualla töissä muualla teollisuudessa, toisessa yrityksessä ja palasi takaisin, mistä oli lähtenyt, niin kyllä hävetti, että kuin hölmö itse oli ennen kuin sille retkelle lähti. Että kuin naiveja päätöksiä esimerkiksi oli tehnyt. Aina se oli aluksi vähän synkkää, mutta sitten mä mietin, että ehkä se on kuitenkin hyvä juttu, että näin tapahtui. Että ehkä oli itse kehittynyt ja oli auennut vähän silmiä ja näki maailmaa uudella tavalla. Että kyllä se lähtökohta, miten ne prosessit rakennetaan, nekin konstit löytyy. Että miten ne on niitä liinejä tai mitä Maijeri tässä mainitsi, niin kyllä ne prosessit ja työkalut löytyy, millä tavalla pystytään olla parempi huomenna kuin eilen. Ja siihen liittyy mittaamiset ja vakioprosessit ja pullonkaulojen etsimiset ja korjaavat toimenpiteet ja päivittäisjohtamisjärjestelmät ja sitä tätä. Että on aika helppo löytää. Löytyy oppikirjasta, löytyy internetistä, konsultti voi kertoa. Mutta aika harvoin näkee, että joku on oikeasti pystynyt ne käytännössä tekemään. Niistä on tullut muutama sivu laatukäsikirjaa ja johto on vähän kiinnostunut niistä vähän aikaa ja sitten niitä ollaan vähän aikaa harjoiteltu ja sitten jutut on vaan jäänyt. Implementointi on tapahtunut. Kuullaan mennyt takaisin siihen samaan koloon, mistä sitä yritettiin väkisin repiä pois. Se on valahtanut takaisin silloin. Et kyllä se prosessijuttu. Miten rakennat prosessin, miten johdat retken sinne uuteen prosessiin, miten johdat niitä prosessia. Katsotaan hiukan suomalaista meriteollisuutta ja suomalaisen meriteollisuuden tilaa tullaan omasta oman mielipiteen vinkkelistä, että tämä ei ole tiedettä. Me ollaan aika hienosti kehitytty 80-luku, 90-luku, ollaan tehty hienoja juttuja, mutta me ollaan tulemassa semmoiseen kohtaan, että meillä rupeaa väkisinkin kilpailukyky saturoitumaan ja se ei kehity enää meidän kilpailukyky. Ja se johtuu siitä, että tämä mallit on ollut samat mallit aika pitkään käytössä. Ja silloin se vaatii, että sitä mallia pitää jotain siellä pitää ruveta peukaloimaan. Ja tämä on ihan hauska tilanne nyt, kun 2025 saakka tai 2022 saakka töitä, tosi pitkälle kuitenkin. Mutta sitten jos katsoo niin viimeisten päivän lehtiä, että kuka on tilannut laivoja, niin kuin Dr. Maierkin tuossa otti esille, niin siellä on aasialaisetkin tilannut. Ja muutamat telakat siellä. Nyt ei ole kysymys siitä, että pystytäänkö toimittamaan nämä tilauskannat, mitä tulee, vaan on kysymys siitä, että kun tulee seuraava lama, niin kuka jää. Ja mun mielestä on loistavaa niin tulevaisuutta katsomista telakkayhtiöltä lähtee investoimaan vahvasti
vaikka tietää, että nyt on jo pitkällä saatu tulospositiivisuus, on pitkällä aikavälillä hommia, niin voisin kuvitella, että ne on tämän asian ajatellut niin, että he haluaa olla se, ketä on vahva myös sen jälkeen, kun se seuraava lama tulee 2028 tai en tiedä, koska se tulee. Mutta aina se tulee, koska tämä on syklistä lainarakennetta. Muutamia juttuja, mitä tapahtuu. Kasvu tulee, kaikki tietää. Skaalattavuus tarvitaan. Kannattavuus ei ole välttämättä, ei se välttämättä kaiken parasta ollut, kun me katsotaan historiaa. Ja meillä on tietysti kannattavuusriskiä myös vahvat, koska koko markkinaristeilyteollisuus puuttuu. Meillä on laatuun aina riski ja varsinkin kasvuvaiheessa. Ketä kehittää verkostoissa? Kun me tehdään tämmöistä systeemi-integrointityötä, että on alihankkijoita ja ostetaan tämmöisiä black boxeja, hallitaan riskiä sillä, että ostetaan 3, pistetään ne yhteen, lisätään kate, myydään eteenpäin ja hallitaan riskiä ostamalla black boxeja integroimalla, jolloin ne rajapinto läpinäkyvyys on aika heikko. On tosi vaikea ulosmitata sieltä laatikosta niitä omia kehityspanoksia, mitä tehdään. Esimerkiksi tuotekehityssuunnittelu, niin koska rajapinta on sulki, niin ei pystytä ulosmittaamaan niistä prosesseista, ketä niitä tekee. Ehkä joskus pissitään naapurin aamumuroihin, tehdään aika paljon osa-optimointia. Onko meillä olemassa olevat faktat, että voidaan tehdä päätöksiä? Tiedetäänkö me, mitä me huomenna tehdään? Tiedetäänkö muuta kuin, että mennään työmaalle, mutta tiedetäänkö me, että mikä vehje me aamulla otetaan, mihin ruutuun me mennään ja mitä me siinä ruudussa tehdään? Ohjataan me prosesseja sillä tavalla. Kuinka paljon me hukataan, kuinka paljon sitä veistiä on, mitä Meijeri tuossa otti esille, että kuinka paljon me hukataan virtaustehokkuudessa, kuinka paljon me hukataan resurssitehokkuudessa. Paljon jää sitoutunutta pääomaa, sitä kautta obsoliittia ja näin poispäin, ja paljon meillä menee ylimääräisiä tunteja. Mitä tarvitaan sen revoluution tekemiseen? Meidän tarvitsee tunnustaa se, että ongelma on. Meillä on ongelma, muuten ei tule yhtään mitään. Muuten palataan takaisin siihen päälle liimaamiseen. Pitää olla niin kuin AA kertoo ja sanoo, että vituralla se menee, jos se lähdet tekemään. Meillä pitää olla visio, mihin me mennään, mitä me tehdään. Meillä pitää olla riittävästi leadershipia ja kykyä johtaa. Meillä pitää olla riittävästi malttia, että me tehdään se retki. Ja meillä pitää olla omistajien johdon 110% mandaatti. Jos ei noit kaikki 4 toteudu, niin älkää aloittako retkeä. Jatkakaa viilaamista, ottakaa prosentti per vuosi tai taantukaa 2% per vuosi. Mutta älkää aloittako retkeä, jos ei noita 4 ole. Uudet rakenteet, niin kuin mä sanoin, päälle liimaamalla ei onnistu, meidän pitää rakenteet muuttaa. Meidän pitää luoda sellaiset rakenteet, mitkä me saadaan kehittymään. Ja ne voi olla organisaatioita tai governanssia tai ne voi olla osaamisia tai networkseja tai miten toimijat toimii keskenäisissä networkseissa. Ne voi olla mittaristoja. Meidän pitää asettaa riittävän korkeat tavoitteet niihin uusiin rakenteisiin. Meidän pitää muistaa, että niitä uusia rakenteita pitää jatkuvasti johtaa ja resurssoida. Muutama varoitus. Väärät motiivit lähteä tekemään tuottavuusloikkaa tai lähteä rukkaamaan prosesseja uusiksi. Hyvä tarina konsultilta ei kannata lähteä, että on ihan varmasti väärä motiivi. Hyvä tarina kertoo omalle pomolle, että tämä nyt kuulostaa hyvältä, että tehdään sille pari slide showta, niin se on taas hiljaa muutaman kuukauden, ettei sitä tarvitse ruveta sitten enempää selittämään. Ja mä saan rauhassa touhuta tätä samaa vanhaa. Hyvä tarina asiakkaalle. Nyt ollaan nähty vähän sitäkin, että koska Meijeri puhuu liinistä, niin kaikki haluaa puhua liinistä. Ja kyllä siitä kiinni jää. Se kantaa muutaman kuukauden. Että kyllä ne äijät sen verran hyvin tietää, että mitä se liini tarkoittaa. Että kyllä sitten täytyy oikeasti toimia niiden mukaisesti, jos lupaa sitoutua. Tai sitten myös on väärä motiivi, että saadaan kasallinen hieno strategiaslaidia kasaan ja voidaan olla ylpeitä siitä. Mitkä ne blind spotit ja sokeat pisteet ja
selitykset on, mitä sitten me ruvetaan kuulemaan. Kuullaan, että me ollaan niin merkillisiä, että ei toimi täällä. Tämä on projektiteollisuus, täällä autoteollisuuden opit toimii ja elektroniikkateollisuuden toimii. Näitä on kaikki erilaisia tuotteita. Täällä on toistuvuus nolla, täällä ei voi kehittää ja täällä ei voi hyödyntää sarjatuotanto-oppeja. Ei meillä mitään ongelmaa ole, sen kuulee aika usein. Meidän pitää alkaa tuotoista toisaalta. Kyllä meidän tämä paletti tässä toimii, mutta tuo ostomuna tai kyllä meidän tämä paletti, mutta tuotantomuna tai logistiikkamuna. Kuulee aika useasti. Ja me ollaan niin paljon kehitetty tässä vuosien aikana, että ei me mitään nyt tarvitse. Ja ollaan ylpeitä siitä kehityksestä, mikä on ihan hyvä asia. Ja me ollaan oltu niin menestyksekkäitä, sitä kuulee aika usein. Ja ei lähdetä investoimaan koskaan riskejä. Telakalla ei kuulettu. Kuulee, Jari. Teknisesti. No joo. Ja parempi investoida teknologioihin kuin prosesseihin. Pari minuuttia. Mä sain vihjeen. Toikin aika mielenkiintoinen juttu, että jos investoidaan prosesseihin ensin, niin voi olla, että ei tarvitse investoida teknologioihin yhtään. Et sieltä voi tulla ne oikeat investointikeissit, että kyllä prosessit täytyy soida ennen kuin lähdetään tekemään kovia investointeja. Missä muualla munaillaan strategia puuttuu, johtamismalli puuttuu, mittarit puuttuu, se pakko, se sense of urgency, se menetetään kesken matkaa, ruvetaan muuttamaan strategiaprioriteetteja. Ei pystytä kertomaan business casea, miksi tätä on järkeä tehdä, ei voittamistarinoita. Menetetään fokus. Jäädään kiinni keskelle, stuck in the middle. Jäädään kiinni sen vanhan ja uuden keskelle ja kehittyminen lakkaa. Ja sitten ei olla enää kumpaakaan, ei vanhaa eikä uutta. Tai sitten yritetään tehdä itseksemme, kyllä me tämä itseksemme osataan. Tämä voidaan voittaa. Virtaustehokkuus. Sitä kautta pienentynyt pääoman tarve, pääoman allokaatioita, kustannusallokaatioita, kiinteiden kustannuksien allokaatioita, lyhyemmän lead timen kautta me tiedetään kaikki, osataan vastata kokeeseen, mitä se tarkoittaa. Resurssitehokkuutta, tuottavuutta, laatua, asiakastyytyväisyyttä. Ja skaalautuvuutta, mikä mahdollistaa kasvun. Noita on kaikki, ne prosessit löytyy, että me noita pystytään tekemään. Ei ole vaikeaa. Se, että saadaan implementoitua, niin se on erittäin vaikeaa. Tai sitten kulma, että miten me ollaan huomenna parempi kuin eilen. Sekin pystytään tekemään. Ja pystytään implementoimaankin, jos johto haluaa, jos meillä on pakko siihen, jos meillä on hyvä visio, mihin me ollaan menossa. Ja meillä on riittävästi leadershipia tehdä se retki. Benchmarkkeja, ei kannata puhua Nokiasta tai Toyotasta tai General Electric, että ne on kaikki instituutioita. Ne on ollut koko aika parempi huomenna kuin eilen. Jos katsoo Nokia-strategiaa ja eilisiäkin temppuja, niin ehkä siellä on tehty aika fiksujakin juttuja nyt myös viime aikoina strategiavinkkelissä, mutta logistiikkavinkkelissä ja tuotannon ohjauksessa niin yksi maailman kovempia benchmarkkeja edelleen. Jos katsotaan Porsche, minkä loikan ne teki autotehtaalla, tai sitten jos mennään lähemmäs meriteollisuutta, katsotaan mitä RCC ja Liias Mäkinen tehnyt, vääntänyt, kannattaa syventyä ja hakea vähän tietoa siitä, että jos on kiinnostunut, että ne on tehnyt siellä aikamoisen vallankumouksen korjaamalla risteilijään 2 viikkoon, vaikka versus entisen 4 viikon sijasta, jolloin asiakasarvo on tuotettu nettoarvoa varmaan 1 miljoona per päivä. Ja on tehty erittäin kovia rakennemuutoksia. Piikkiö tekee hieno modulyyttiteräs, erittäin hieno rakennemuutosta, 6-kertainen läpimeno, aikamoinen tuottavuusloikka. Meijeri on tehnyt muutamia sisäisiä erittäin hienoja paletteja, T-palkkivalmistus ja laipiovalmistus. Pappepuri, siellä on hienoja prosesseja paljon, Hub Logistics. Kannattaa noita katsella, noita kaverit on tehnyt erittäin hienoja juttuja. Se on varmaan prosesseja, niin kuin puhuttiin, mutta ennen kaikkea se on uusi käyttäytyminen. Että ei se ole oikein sitten loppujen lopuksi se prosessikaan. Prosessit täytyy saada kuntoon, niitä täytyy pystyä johtamaan. Mutta kai se loppujen lopuksi se juttu on se, että
siinä organisaatioiden pystytään luomaan kokonaan uuden tyyppinen käyttäytyminen ja kulttuuri. Sitten viimeiset mainossanat, että sori, että me ei myydä konsultointia, että meiltä ei saa ostaa viikoksi tai 2 ketään. Että me tehdään noiden asiakkaiden kanssa pitkäaikaisella sopimuksella, suoritustukityyppisillä sopimuksilla töitä yhdessä, parannetaan asiakkaiden prosesseja ja asiakkaat on hemmetin tyytyväisiä. Ja me tarjotaan näitä pieniä vallankumouksia työnkin toimituksessa.